on puhunut. Tämän päivän kilpailu on valmiina alkamaan 42 kilometriä ja rapiat on edessä matkaa. Näillä maratoneilta onnea ja menestystä jokaiselle. Muistakaa myöskin juoda ja tarkata hyvin matkan aikana, nimittäin tänään tulee lämmintä varmasti riittävästi. Samaan aikaan lähti myöskin pikapyrähdys ja noin 15 minuutin kuluttua alkaa tulla myöskin tältä matkalta kilpailta maaliin. Ja sen jälkeen on vuorossa kympin lähtö, joka on 11.30. Lähtöä tapahtuu tuolta Raatintieltä harjoituskentän kulmalta. Hey, hey, hey.